Kiitos ja tervetuloa munkin puolesta. Ja mä oon tosiaan projektipäällikkönä täällä THL:llä tässä toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuudessa. Ja tässä näkyy meidän oppimisverkostojen, jossa me jokaisessa käytetään tätä puimalatyöskentelytyötapaa, johon tänään päästään tutustumaan, niin saadaan siitä sitten kokemuksia ja me hyödynnetään jokaisessa puimalassa nousseita asioita ja kehittämisideoita niin tämän kevään puimalatyöskentelyn. Meillä on tänään aiheena tämä lapsiystävällinen kunta ja maakunta, ja mennään siihen kohta lähemmin. 13.3. meillä on tosiaan lapsivaikutusten arviointi, 4.4. lapsibudjetointi, ja sitten toukokuussa, jolloin toi päivämäärä on tuossa hiukan vielä kysymysmerkillä, mutta toukokuun kerralla on tarkoitus käydä näitä kaikkia läpikäytyjä teemoja sitten vielä kokoavasti yhteen. Ja toki, niin kuin Markku sanoi, että onhan tämä toimintakulttuurimuutoksen kokonaisuus, niin koskettaa tietysti kaikkia, koko LAPEa ja kaikkia osa-alueita. Meillä on niin yhteisiä sisältöalueita, jotka koskettaa kaikkia maakuntia, niin lisäksi näissä LAPE-päivissä ja myös niissä muutosagenttien omissa päivissä. Ja siellä on omia sisältöjä, kuten esimerkiksi osaamisen kehittämistä ja yhteensovittavaa johtamista ja lasten osallisuutta. Ja ihan lyhyesti vielä nämä kolme tai oikeastaan neljä sisältöaluetta, mitkä Markkukin sanoi, niin meillä on yhtenä tämä lapsen oikeusperustaisen toimintakulttuurin kokonaisuus, mikä nyt liittyy tähän lapsiystävälliseen maakuntaan. Ja ajatus on se, että meillä olisi maakunnissa ja eri toimijatasoilla, me tiedettäisiin, mitä se lapsiystävällisyys merkitsee, minkälaiset on lapsen oikeusperustaiset toimintamallit ja lapsen oikeusperustainen hallinto. Sitä varten tullaan rakentaa ohjeistusta, jossa käytetään sen rakentamisessa hyötynä tätä maakuntien jo olemassa olevaa tietoa ja sitä kehittämistyötä, mitä tässä tullaan tämän LAPE-hankkeen aikana tekemään maakunnissa ja yhdessä valtakunnallisesti. Ja samalla meidän täytyy myös miettiä, että minkälaiset olisivat ne indikaattorit, millä sitten voidaan seurata sitä lapsen oikeusperustaisen hallinnon ja toimintamallien toteutumista eri tasoilla. Mutta semmoisia asioita, mitkä tähän nyt keskeisesti liittyy, niin lasten vaikutusmahdollisuudet lisääntyvät. Tässä kohtaa voisin sanoa, että nyt kun puhun lapsista, niin puhun hyvin eri-ikäisistä, pienistä lapsista ja isommista ja nuorista. Ja eri lapsiryhmistä myös. Lasten ja eri lapsiryhmien se oma näkökulma huomioidaan siellä päätöksenteossa ja toimintamalleissa. Ja lisäksi meillä on sitten tavoitteena levittää lapsiystävällisten kunnan toimintamallia ja tästä lapsen oikeusperustaisuudesta ja lapsiystävällisestä kuntamallista meillä puhuu nyt sitten kohta UNICEFiltä Inka ja Johanna. Ja sitten meillä on tämä lapsivaikutusten arviointikokonaisuus. Ideana tosiaan se, että päätöksiä ja erilaisia toimenpiteitä valmistellessa, suunnitellessa jo siinä vaiheessa olisi mukana lapset arvioimassa niitä vaikutuksia, jo ennakoivasti arvioimassa, että millaisia vaikutuksia tällä mahdollisella päätöksellä tai toimenpiteellä lapsiin kohdistuu. Ja myös erilaisia lapsiryhmien näkökulmia. Ja meillä olisi olemassa sitten malleja, miten me otetaan, millä lailla me vaikutetaan, millä lailla me tutkitaan sitä, että minkälaisia lapsivaikutuksia päätöksenteolla on. Ja me tiedetään, miten me hyödynnetään ja käytetään niitä malleja. Ja on myös menetelmiä siihen, että miten lapset ovat osallisena arvioimassa, tuottamassa sitä tietoa sekä ennakoivasti että sitten seurantamielessä. Ja sitten on vielä tämä lapsibudjetointikokonaisuus. Siihen liittyy tämä lapsen oikeusnäkökulmaisuus. Meillä olisi lapsibudjetoinnin kautta välineitä siihen lapsilähteisyyden budjetointiin, millä tarkoitetaan sitä, että minkälaisia
miten lapsiin kohdistuvat taloudelliset panostukset muodostuu. Ja me pystyttäisiin jäljittämään ne yli hallinto- ja toimintarajojen. Ja meillä olisi sitten siihen, samalla lailla kuin lapsivaikutusten arviointiin, niin meillä olisi myös lapsibudjetointiin olemassa malli, jota voidaan käyttää. Perheystävällisistä työpaikoista, siihen liittyvistä toimintamalleista meille tänään puhuu tietoiskuomaisesti Jaana Vastamäki STM:stä ja mitä tämä tarkoittaa ja miten tämä tullaan koordinoimaan. Tai itse asiassa tuo koordinointi on vielä valmisteluvaiheessa, mutta otetaan se kuitenkin mukaan näihin meidän puimalatyöskentelyihin, ainakin siinä mielessä, että meillä on tämä kokonaisuus tässä alusta asti mukana. Ja tosiaan tämän lisäksi mitä meillä on nyt nämä yhteiset puimalatyöskentelyt tämän kevään aikana, niin lisäksi erityisesti nyt nämä maakunnat, jotka on mukana tässä hankeosiossa 10 maakuntaa, niin tuun olemaan kaikkiin muutosagentteihin tässä lähiaikoina kanssa vielä yhteydessä ja katsotaan vielä maakuntakohtaisesti, että mitä se tarkoittaa se tämän osa-alueen ne käytännön konkreettiset kehittämistoimet ja minkälaista tukea te tarvitsette sinne maakuntiin näiden kokonaisuuksien eteenpäin viemiseksi. Eli on niin kuin nämä yhteiset foorumit, mutta sitten käydään vielä vähän sellaista maakuntakohtaista keskustelua. Ja tarkoitus on, että tätä kevään työskentelyä hyödynnetään sitten jatkossakin, suunnataan niitä esimerkiksi koulutuksia tuolla ensi syksynä tai alueellisia yhteiskehittämispäiviä niiden tarpeiden mukaisesti myös sinne teidän maakuntiin, mitä nyt näissä kevään aikana on noussut. Ja tarkoitus on, että löydetään niitä tapoja siellä maakunnissa, että miten me voidaan tukea teidän pilotointia ja kehittämistyötä. Ja näistä jatketaan. Ja hei vaan, Maria Kaisakin. Ja niin, vielä tämän vilautan tässä. Tämä jää tosiaan tuonne sitten teille vielä sinne tallelle tuonne THL LAPE-sivuille nämä diat, mutta meillä oli silloin 26. päivä yhteisillä LAPE-päivillä tätä Learning Cafe-työskentelyä ja siellä oli yksi tällainen piste, missä pohdittiin, että mitkä on niitä toimintakulttuurin muutoksen konkreettisia tuloksia, mitä maakunnissa haluttaisiin saavuttaa vuoden 2018 loppuun mennessä. Ja siellä oli tuon lasten ja nuorten hyvinvoinnin lisäämisen alla ikään kuin tällaisia keskeisiä teemoja kuin asiakaslähtöisyys, siellä muun muassa kunnioittava kohtaaminen, ymmärrys asiakkaan tarpeista ja näin niin kuin näihin liittyviä keskeisiä osallisuuden rakenteita. Ja sitten oli tämä ennakkovaikutusten arviointi ja lapsivaikutusten arviointi omana kokonaisuutenaan. Se, että se oli suunnitelmallista ja tavoitteellista. Oma vastuu työntekijät nousi tässä keskustelussa esiin. Nähtiin, että se tukee tämän toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuutta. Ja monialainen verkostotyö omanaan. Ja sitten oli vieläpä tuollainen asennemuutos, joka linkitty kyllä aika vahvasti tuohon asiakaslähtöisyyteen. Ja siellä oli muun muassa sellaisia asioita, että ei rakenteet edellä, vaan mennään niin kuin se yksilö edellä ja tässä tapauksessa se lapsi ja nuori edellä. Ja nyt lapsen oikeus perustaisuudesta Inka Hetemäki, tervetuloa